otan mukaan mitä tarvitsen taivaan. No niin, 3. ja viimeinen päivä alkoi ja me käytiin tuossa aamiaisella just äsken ja sitten me pakattiin ainakin suurimmalta osin. Kyllä mä oon oikeesti pakannut aika lailla jo. Eiken. Ja nyt me makoillaan tässä. Meidän pitäisi kohta varmaan rupea lähteä tästä pois. 12 vasta huoneen luovutus. Kello on siis nyt 10. Joo. Uuniperunaa. Ja meidän laiva lähtee 4:30. Mutta joo, nyt me tehdään jotain jännää. Eipä me oikein mitään hienoa siellä hotellihuoneessa enää tehty, me vaan nukuttiin. Ja sitten me 12 suurin piirtein justiinsa. No kello oli 11:59 kun me lähdettiin hotellin pihasta. Että niin. Me annettiin ne avaimet pois ja nyt me ollaan taas tällä isolla tiellä menossa kohti Tallinnaa. No ai vittu, mulle tuli mieleen kun sä kysyit, että olitteko sä mitään minibaarista? Oltiin ne 2 vettä. Ei me otettu niitä sieltä minibaarista. Jos mulla siinä pöydällä, mä ajattelin, että olikohan nekin maksullisia. No ei ollut, koska mä olin siinä pöydällä. Se nähdään. Niin sit jos tulee lasku perässä, niin 4 euroa. Oh my god! no ei oo hirveen paljon. Saana, miltä nyt tuntuu? Sait virolaiset sakot. No voi vittu niin. Pönttö vilahti. Toivottavasti tulee vaan varoitus. Sätänä. Joo, eli siis me ajettiin tässä Pallikka. me ajettiin tässä tietä pitkin, no shit, mutta niin sitten punainen valo vilahti. Päästiin Tallinnaan ehjinnahoin. Meidän auto on tuossa parkkiksessa. Tuolla noin Äki tuo vihreä pieni. Ja nyt me mennään Nordecentrumiin viettää hetkeksi aikaa. Meillä on joku about tunti. Joo, ja sitten me mennään tonne jonoon. Rimmessessen. Ostettiin Rimistä tuliaisia ja nyt me seistään tässä jonossa, mistä me päästään laivaan. Täällä on hirviömästä passikuvaa. Nyt pitää mennä. Käynnistä. Mutta niin me selvittiin tänne ja me ollaan erittäin ylpeitä itsestämme. Oli hyvä, me ostettiin Rimistä vaan tuliaisia eikä itelle mitään. No mä ostin itselleni hajuveden. No sä ostit itelle. Mä en ostanut vielä itselleni yhtään mitään. Ostetaan sit laivalta. Kyllä. Nyt me odotetaan laivaa, päästiin tuolta. Mun piti näyttää lupalappua. Ja me syödään Estrella Spring onion and cheese party pack. Joo, ne on hyviä. Nyt päästiin laivaan ja me ollaan ihan tuossa oven vieressä. Justiinsa saada. Mies kattoo. Ja niin. Kyllä. Ei meillä kai muuta. Mennään nyt tonne laivaan ja ehkä me yritetään jopa kuvata siellä. Ja päästä tax-freehin. Kun me pääsimme laivaan. Me istutaan nyt tänne sen, me odotetaan, että nämä kaupat aukeaa, niin sitten me päästään pyöriin niihin. Saana syö vitun kallista salaattia. 6,50 on salaatti. Liian kallis. Nam nam. Olisiko otettu taas niihin virohintoihin, että on aika kallis. Saana yrittää tyhjentää sipsipussia autossa. Mut koska meidän auto on vähän pieni. Ja tuolta tulee ihmisiä. Ei vittu, mä en saa tätä. Yritätkö tunkea tähän? Ei vittu! Onnistuitko? Joo, minä mun kauluksessa. Niin nyt me tosiaan ollaan täällä autokannella taas. Ja tällä kertaa me päästiin jopa tax-freehin. Ja niin. Eikä me nukuttu. Ja niin. Nyt ollaan jo Suomen puolella. Jee. Sitten vaan päästään suunnistamaan Helsingissä. Helsinki. Jee. Seikkailemme navigaattorin kanssa Helsingissä. Skinkissä. Kinkiä. Siinä on suomalaisia. Miehiä, ei miehiä. Selvittiin keskustasta ja nyt me ollaankin jo isolla tiellä menossa kohti Riihimäkeä. Olemme pian Hyvinkäällä ja syömme snöörejä, eli siis sellaisia karkkeja. Ja kuuntelemme musiikkia. Saana näkyy tosi hyvin. Nyt olemme jo Riihimäellä. Jee! Ollaan vietetty liikaa aikaa yhdessä. Joo. Aletaan tulla jo samanlainen. Niin. Oli vähän
liukas. Valtatähden valitsen ja sitä seurailen kun tänään lähden. En taakse aio vilkaistakaan taivaalta tähden valitsen, vaikken sitä kiinni saa. Jotain ihmetyttää, kun se kysyy mihin meen. Nyt me päästiin vihdoin kotiin tai siis saanalle. Ja me laitettiin perunalaatikko uuniin. Syödäänkö me mitään sen kanssa? Pelkkää perunalaatikko. En mä tiedä vielä. Pitää katsoa mitä mulla on tuolla jääkaapissa tarjota. Mä en ostanut itselleni mitään muuta kuin tollaseen hajuveden ja sitten mikä toi on puuterihuiska. Mikä hitto se on? Puuteri. Harja ja... Joo, no joku kumminkin. Saanaasti marsipaanissuklaata. Eikö sä ostanut muuta? En mä tainnut muuta ostaa. Luulista. Ei! Pohjalliset. Aivan, tommoset lämpöpohjalliset. Ja sitten tässä on meidän kaikki tuliaiset, mitä me tuotiin. Siinä on kaikenlaista. Me olemme menossa nukkumaan. Mitä väsyttää? Kello on 1. Katsomme Pretty Little Liarsia. Liian pitkään. Väsyttää. Meidän matkamme oli oikein mahtava. Home sweet home. Ei mitään. Ei tämä väsyttää. Ei tämä. Ei tää.